Okei, ensinnäkin lämmin kiitos kutsusta puhumaan. Mahtavaa olla täällä. Mun nimi on tosiaan Elina Paatsila ja muutamalla sanalla mun taustasta. Mä oon kielten opettaja, mulla on ollut ranska ja englanti mun opetettavat kielet. Ja tällä hetkellä toimin opettajien kouluttajana, teen väitöskirjaa Jyväskylän yliopiston aiheesta positiivinen pedagogiikka englannin opetuksessa. Oon myös positiivinen CV-tiivin jäsen, tai oikeastaan meidän nimi on juuri vaihtunut, eli se on tällä hetkellä Positive. Ja se on se osa-alue myös, joka työllistää mua tällä hetkellä kouluttajan rinnalla sitten eniten. Eli meillä on yhteistä kehittämistä positiivisen kasvatuksen tiimoilta tällä hetkellä paljon käynnissä, josta kerron sitten kohta teille lisää. Tämän päivän aiheena, tämän seuraavan puolen tunnin aiheena meillä on positiivinen psykologia. Minkä takia positiivisuus opiskelussa kannattaa. Lähdetään tutkimaan niitä teemoja, mitä sieltä löytyy taustalta. Ja ehkä kaikista tärkein, jos ytimekkäästi pyritään se sanomaan yhdessä lauseessa, niin on kysymys siitä, että mitä me voitaisiin tuoda hyvinvointi tai hyvinvointitaidot yhtä tärkeäksi osaksi yhteisöihin ja oppilaitoksiin kuin akateeminen osaaminen. Koska on todettu tutkimuksissa, että hyvinvoiva ihminen oppii paremmin yksinkertaisesti. Ja sen takia hyvinvointia kannattaa tukea, siihen kannattaa panostaa niin yksilö- kuin yhteisön tasolla. Tästä on kansainvälistä tutkimusta jo paljon, eli meillä on pohjaa keskustelulle kehittämiselle Suomessa. Positiivisen pedagogiikan saralta on tuonut muun muassa mun kollegat Lotta Uusitalo-Malmivaara ja Kaisa Vuorinen positiivista kasvatusta, käytäntöjä ja tutkimusta Suomeen vahvasti. Ja tämä mun esitys on käytännön läheinen ja siinä on just tarkoituksena se, että mä toivon, että tämän esityksen jälkeen teillä olisi ehkä ideoita, vinkkejä, kuinka tukea omaa hyvinvointia, työyhteisön tai sun yhteisön hyvinvointia, opiskeluyhteisön hyvinvointia ja ehkä tunnistat jopa paremmin omia vahvuuksia tämän jälkeen. Lähdetään ensin tutkimaan vähän sitä, että mitä se positiivisuus oikeastaan on, tai mitä se voisi olla. Puhutaan positiivisesta psykologiasta. Se on tutkimuskenttä, joka on lähtenyt kehittymään 2000-luvun vaihteessa. Se nousi tai syntyi sellaiseen tarpeeseen, kun huomattiin, että perinteinen psykologia oli, tutkimuskenttä oli pikkuhiljaa kehittynyt niin, että siinä oli tärkeimpänä elementtinä diagnostiikka, mielenterveyden ongelmien ja häiriöiden hoito, diagnosointi ja tutkimuskenttä oli rakentunut tämän ympärille. Oli hyvin vähän tutkimusta siitä, kuinka me voitaisiin ennaltaehkäistä ongelmia, edesauttaa hyvinvointia, vahvistaa yksilöä ja yhteisöä. Tähän tarkoitukseen syntyi sitten positiivinen psykologia. Siellä on ollut tämmöinen herra kuin Martin Seligman yhtenä oppi-isänä. Ja pääsin häntä kuulemaan Dallasin maailmankonferenssissa muutama vuosi sitten, positiivisen pedagogiikan maailmankonferenssissa. Ja siellä mulla jäi mieleen, kun hän elämän kokemuksensa, tutkimustietonsa arvokkuudella piti keynote-puhetta ja sanoi sitten siinä, että jos hänen pitäisi yksi asia sanoa, mikä tämän päivän lapsille ja nuorille pitäisi opettaa, niin se olisi tämä. Fight against catastrophic thoughts. Eli opittua optimismia, toiveikkuutta. Ja positiivinen psykologia pyrkiikin vahvistamaan yksilön hyvinvointia, keskittyy voimavaroihin, vahvuuksiin, tutkii semmoisia seikkoja kuin vaikkapa motivaatio, flow, mindfulness, optimismi, myönteiset tunteet, myönteiset ihmissuhteet ja toisaalta sitten palautuminen haasteista. Millä tavalla me kestetään, siedetään vaikeita tunteita, stressiä, kuinka me palaudutaan siitä. Miten me voitaisiin tässä hetkessä tukea sitä palautumiskykyä. Eli tämän päivän hyvinvointi vaikuttaa siihen, kuinka me palaudutaan haasteista, niin niistä pienistä arkisista ongelmista kuin siitä elämänkolhuista suuremmistakin. Ja yksi tekijä, joka vaikuttaa myös palautumiskykyyn vahvasti, on sisäinen puhe. Ja sisäinen puhe voi jokainen vähän tarkastella omaakin sisäistä puhetta, että onko se sellaista kannustavaa, empaattista, myötätuntoista vai onko se lannistavaa. Ja meidän tulisi pyrkiä siihen, että
meidän sisäinen puhe olisi kannustava. Me voidaan ajatella myös niin, että niille meidän lähellä oleville ihmisille me oltaisiin se kannustava ääni siellä sisäisessä puheessa. Me voitaisiin vahvistaa sitä puolta. Se vahvistaa toimintakykyä ja se vahvistaa kykyä päästä eteenpäin hankalista tilanteista, jos meillä on se sisäinen puhe kannustavaa ja itsensä uskovaa. Tarkastellaan hetken aikaa positiivisen psykologian perustehtäviä, eli mihin se tutkimus, mitä sillä pyritään, mihin se pyrkii ja mikä sen tarkoitus on. Siellä on yhtenä tosi tärkeänä elementtinä on juuri tämä kohottaminen haasteiden yli, resilienssin vahvistaminen, palautumiskyvyn vahvistaminen, miten sitä tänä päivänä voidaan sit yksilöiden ja yhteisöiden kohdalla tehdä. Toisiin ihmisiin liittyminen, eli miten me ollaan yhteydessä toisiimme, kannustetaan toisiamme, tuetaan toisiamme haasteiden keskellä. Tiimien vahvistaminen, yhteisöjen vahvistaminen. Sitten toisaalta luovuuden ja tuottavuuden ruokkiminen, eli turvallisessa ilmapiirissä myönteiset tunteet, myönteiset kokemukset, toisten kannustus, myötätunto. Ne on sellaisia tekijöitä, jotka ruokkii luovuutta. Jos meillä on turvallinen ilmapiiri, niin silloin meillä on mahdollisuus, niin kuin tässä juuri Susanna puhui hienosti siitä, että lähtee kokeilemaan, yrittämään, erehtymään. Silloin kun meillä on turvallinen ilmapiiri, niin silloin meillä on se mahdollisuus myös erehtyä ja pudota, ja me tiedetään, että se yhteisö ottaa vastaan, suhtautuu meihin myötätuntoisesti. Ja viimeisenä ehkä tässä voisi mainita toisten auttaminen, eli elämän merkityksellisyyden hakeminen sitä kautta, että me voidaan olla paitsi itsemme myös toisiamme varten. Ja rakentaa myös yhteisöjä sen varaan. Eli voitaisiin puhua sellaisesta kuin eudaimonia. Elämän, silloin kun me tutkitaan onnellisuutta, niin on tutkimuksissa todettu, että pitkäkestoisimman, pysyvimmän onnen ihminen saa sitä kautta, että hän voi olla olemassa toisia varten ja auttaa toisia. Niin ne sanovat. Lähdetään tarkastelemaan hieman tarkemmin vielä myönteisiä tunteita ja sitä, millä tavalla ne vaikuttaa. Me puhuttiin positiivisuudesta oppimisessa. No miten me voitaisiin sitä rakentaa? Me voidaan rakentaa sitä rakentamalla hyvinvointia. Sitä kautta se hyvinvointi vaikuttaa meidän oppimiseen. Yksi tekijä hyvinvoinnissa on myönteiset tunteet. Me voidaan itse pohtia, mikä meille elämässä tuottaa iloa. Mitkä on ne tekijät, jotka auttaa meitä esimerkiksi pääsemään paremmalle, että me ollaan paremmalla tuulella? Mitä me voitaisiin toisillemme tuottaa iloa ja hyvää mieltä? No sitten myös, miten me voitaisiin auttaa toisiamme niissä hetkissä, kun toisella on vaikeaa. Miten esimerkiksi myötätuntoinen suhtautuminen, pienet myötätuntoiset ystävälliset teot voi auttaa siinä yhteisössä niin, että se lämpö lähtee kiertämään ja meillä olisi kaikilla hyvä olla siinä. Myönteiset tunteet nimittäin avaa laajemman kirjon toimintamahdollisuuksia. Eli kun meillä on myönteisiä tunteita, meillä on hyvä olla, me nähdään enemmän vaihtoehtoja. Me pystytään katsoa enemmän eri näkökulmista asioita, ongelmanratkaisutaidot parantuu, sinnikkyys parantuu. On helpompi ottaa vastaan tietoa ja oppia. Eli se monella tavalla edesauttaa oppimista. Ja samalla vahvistaa tässä hetkessä yksilöä monin eri tavoin. Eli Barbara Fredrickson puhuu myönteisestä kehästä. Samalla tavalla kun me tiedetään, että negatiivisuus lähtee helposti eteenpäin, kierre syntyy todella helposti, negatiivinen kierre, samalla tavalla positiivinen kierre mahdollista syntyä. Ja ihmisen mahdollisuudet vaikuttaa omiin asioihinsa parantuu. Esimerkki voisi olla se, että ilo synnyttää sen, että sä lähdet liikkumaan. Siitä syntyy ehkä parhaimmillaan tapa. Ja se liikunta edelleen edesauttaa sun hyvinvointia laajemmin, joka taas sitten edesauttaa sitä, että sä jaksat vaikka paremmin opiskella. Eli semmoinen myönteinen kehä on mahdollista synnyttää, joka sitten taas auttaa meitä toipumaan haasteista, kun niitä tulee vastaan. Toipumiskyky, voitaisiin puhua resilienssistä. Australialaiset käyttää tämmöistä termiä kuin bounce back. Se muodostuu tosi monista eri tekijöistä, lähtien ihan sieltä biologiasta, meidän biologisista ominaisuuksista, siitä miten stressiherkkiä ollaan, mielen joustavuuteen, ongelmanratkaisutaitoihin, kykyyn olla yhteydessä toisiin, ottaa vastaan apua, tukea ympäristöstä, eli siihen vaikuttaa tosi monet seikat. Australiassa on tosi mielenkiintoinen hanke Melbournen yliopiston kanssa, eli siellä koulut ja Melbournen yliopisto yhdessä tutkii sitä kouluissa,
että mitä saadaan aikaiseksi, kun palautumiskykyyn liittyviä taitoja opetetaan koulussa. Eli siellä opetetaan palautumiskykyä 6-vuotiaasta 15-vuotiaaksi strukturoidusti kouluissa. Ja nyt sitä tutkitaan, että minkälaisia vaikutuksia sillä on. Tämä on tosi mielenkiintoinen, jäädään odottamaan, mitä sieltä kuuluu. 6-vuotiaana harjoitellaan sitä, että kun häviää pelissä tai piirustus menee pieleen, niin miten mä selviin siitä eteenpäin tai miten me voidaan yhteisössä tukea tätä henkilöä, jolla on vaikeaa. Sitten 15-vuotiaana on se, että kun se ensirakkaus jättää, niin mitäs mä sitten teen? Mitä mä voin tehdä ja millä tavalla mä pääsen eteenpäin? Ylen uutisissa oli tuossa muutama päivä sitten juttua opiskelijoista, jotka oli monta kertaa pyrkinyt samaan opiskelupaikkaan, varmaan moni teistä luki sen. Sieltä mä huomasin mieletöntä palautumiskykyä, mieletöntä sinnikkyyttä. Mä ajattelin, että minkälaista heidän sisäinen puhe on ollut niissä hetkissä, että he on uskaltanut lähteä yrittämään uudestaan, löytänyt itsestään sen voiman. Mä yritän vielä, ja sitten heidät palkittiin, että he sai sen opiskelupaikan. Okei. Hyvinvoinnin vahvistaminen, osallisuuden tukeminen, minäkuvan vahvistaminen, identiteetin vahvistaminen, vahvuuksien tunnistaminen on ollut taustalla myös siinä, kun me ollaan lähdetty meidän positiivinen CV tai Positive-tiimin kanssa kehittämään lasten ja nuorten vahvuuksiin, vahvuuksien tunnistamiseen menetelmiä. Ja se lähti alun perin liikkeelle siitä, kun me osallistuttiin Sitran ratkaisu 100 haastekilpailuun. Ja siinä oli haasteena osaamisen parempi tunnistaminen. Meillä kohderyhmänä oli lapset ja nuoret. Ja tämä perustuu pitkälti tutkimukseen, eli meillä Suomessa Lotta Uustalo-Malmivaara on tutkinut ja Kaisa Vuorinen on tehnyt omaa väitöskirjaansa. Ja Kaisan väitöskirjaan perustuu hyvin pitkälti meidän tämä idea lasten ja nuorten vahvuuksien parempaan tunnistamiseen, mitä tällä hetkellä nyt kehitetään eteenpäin. Maailmanlaajuista tutkimusta on myös paljon. Muun muassa Martin Seligman on tehnyt meta-analyysiä kouluissa käytettävistä ohjelmista, jotka perustuu positiiviseen psykologiaan, joissa nimenomaan se hyvinvointi on keskiössä. Ja tutkimustulokset osoittaa, että ne on ensinnäkin ennaltaehkäissyt masennusta. Se on ollut myös hyvinvointi on parantunut, hyvinvointitaidot on parantunut. Ja kolmas tosi merkittävä tekijä on ollut se, että akateeminen suorittaminen on parantunut. Eli siinä me nähdään just sitä, että miten se hyvinvointi vaikuttaa oppimiseen. Meidän tarkoituksena on tuoda näiden käytänteiden kautta uudenlaista toimintakulttuuria kouluihin, oppilaitoksiin, vaikuttaa vuorovaikutukseen, eli hyvin laaja-alainen näkökulma. Sieltä ihan ajattelun vuorovaikutuksen tasolta sitten sinne käytänteiden tasolle, mitä tapahtuu luokissa, mitä tapahtuu opettaja-oppilaan välillä, ja millä tavalla me voitaisiin sitten tukea strukturoidusti ehkä opettaa tai nimenomaan opettaa luonteen vahvuuksia, vahvuuksien käyttöä, hyvinvointitaitoja. Ja vahvuudet voisi jakaa esimerkiksi tällaiseen kenttään, eli siellä voidaan tarkastella esimerkiksi näin. Siellä on lahjakkuudet, taidot, kiinnostuksen kohteet, resurssit, luonteen vahvuudet. Ja nyt jos me mietitään tätä vahvuuskenttää, niin on hyvä muistuttaa, että positiivinen kasvatus on lähtenyt alun perin liikkeelle erityispedagogiikan parista. Eli on lähdetty tutkimaan sitä, että miten tällaiset oppilaat, joilla on erityisiä haasteita ja jotka ehkä mahdollisesti on saanut koko kouluuransa ajan muistutusta siitä, mikä ei toimi, missä menee pieleen, missä ei onnistuta ja mitä pitäisi taas kehittää, niin miten heidän kohdallaan voitaisiin saada dokumentaatiota ja sanoja sille ja enemmän nimenomaan tapoja kannustaa, tuoda esiin niitä hyviä puolia, sitä missä onnistutaan, mikä on ehjää ja toimivaa. Ja tässä on ajatuksena se, että sitä myönteistä pitäisi tutkimusten mukaan olla moninkertaisesti verrattuna sitä negatiiviseen palautteeseen, jotta se ihmisen minäkuva säilyy ehjänä. Eli siinä on just se minäkuvan vahvistaminen, identiteetin vahvistaminen, hyvinvoinnin vahvistamisen ja siellä taustalla, että me osataan sanottaa, spotata, dokumentoida sitä hyvää, ehjää ja toimivaa. Meillä on ollut erityisenä mielenkiinnon kohteena tässä meidän Positive-tiimissä luonteen vahvuudet. Ja tämä senkin takia, että luonteen vahvuudet on ikään kuin se moottori, jonka avulla me voidaan saada ne lahjakkuudet ja taidot käyttöön.
Jos vaikka meillä ei ole itsesäätelykykyä tai sinnikkyyttä, niin se luontainen lahja, mikä meillä ehkä on, lahjakkuus, saattaa jäädä käyttämättä. Eli ne luonteen taidot on se, millä me voidaan oikeasti saada sitten toimintaan käytäntöön niitä hyviä aikomuksia. Ja meillä on käytössä niitä luonteen vahvuuksia voi jaotella monella eri tavoilla, niitä on monenlaista erilaista jaottelua olemassa, mutta meillä on käytössä tämä VIA, Values in Action, jaottelu, ja siinä on, niin kuin tuo nimi sanookin, lähtökohtana ollut arvojen tuominen käytäntöön. Eli millä tavalla me voitaisiin saada ne arvokkaat asiat, mitä siellä on aikeina helposti, niin miten me saataisiin ne työkaluja siihen, että me tuodaan ne siihen yhteisöön käytäntöön yksilön ja yhteisön hyväksi. Ja itse asiassa Martin Seligman ja Angela Duckworth on tutkinut sitä, että akateemisen menestyksen selittävänä tekijänä itsesäätelykyky on tärkeämpi kuin esimerkiksi älykkyysosamäärä. Eli itsesäätelykyky ja sinnikkyys on tärkeämpiä selittäviä tekijöitä akateemisessa menestyksessä. Taloustieteen nobelisti James Heckman puhuu myös mieluummin luonteen taidoista kuin luonteen piirteistä. Eli nimenomaan haluaa korostaa sitä, että ne on opittavissa olevia taitoja, me voidaan niitä oppia, me voidaan niitä opettaa, me voidaan tulla niistä tietoisiksi. Yksi näkökulma myös siihen, että tuodaan tätä sanastoa esille, on se, että jos meillä ei ole sanoja, niin meillä ei ole kykyä tunnistaa itsessämme olevaa hyvää. Ei lapsilla eikä nuorilla, mutta usein myös meillä aikuisilla on se, että jotta me voitaisiin tunnistaa niitä piirteitä, niitä taitoja, sitä hyvää, mitä meissä on, niin me tarvitaan siihen sanastoa. Tämä VIAn jaottelu on monen vuoden tutkimustyön tuloksena kerätty, 24 luonteen vahvuutta, ja suomalaiset on lisännyt sinne 2, sisu ja myötätunto. Ja Co-Passion-hankkeen, Helsingin yliopiston Co-Passion-hankkeen, heitä voidaan kiittää siitä, että tässä on myös kehitetty uusi termi nimeltä myötäinto. Eli jos myötätunto on sitä, että kuljet toisen rinnalla, kuuntelet ja kannustat, niin myötäinto on sitä, että iloitset toisen onnistumisista ja ilosta. Ja tämä on mun mielestä mahtava lisä tähän luonteen vahvuuksien kenttään. Ja nämä luonteen vahvuudet täyttää sellaiset kriteerit, kun ne on universaaleja, eli ne periaatteessa kaikissa kulttuureissa arvostetaan näitä ominaisuuksia. Siellä on toki eroja, kulttuurisia eroja. Meillä Suomessa ehkä arvostetaan rehellisyyttä, vaatimattomuutta, sisua. Toinen on se, että ne on opittavissa olevia ja opetettavissa olevia taitoja. Meillä on jokaisella ne omat luonteen vahvuudet, jotka luonnostaan tulee esiin. Ne näkyy ajatuksissa, tunteissa, teossa. Ne on meillä siellä ytimessä ydinvahvuuksia, mutta sen lisäksi me voidaan ajatella, että niitä voi myös oppia. Kolmas kriteeri on se, että ne on mitattavissa olevia, eli tähän on olemassa luonteen vahvuustesti. Jos joku haluaa käydä kurkkaamassa, niin viacharacter.org-sivuilla tuolta alhaalta näkyy, niin siellä on se luonteen vahvuustesti, jos haluat käydä kokeilemassa, niin voitte käydä kokeilemassa. Eli voisiko tältä vaikka näyttää yksilön vahvuusprofiili? Meistä jokaisesta löytyy upeita puolia, upeita piirteitä, vahvuuksia, ja sen sanottamisen kautta me voidaan myös ruveta pungaamaan sitä enemmän toisissamme. Siellä esimerkiksi voitaisiin nähdä, että Veikasta löytyy luovuutta, uteliaisuutta, kauneuden arvostusta, innokkuutta, toiveikkuutta ja huumorintajaa. Mä ihan näen tämän tyypin silmissä ja kuulen, kuinka se puhuu. Ja sitten taas meillä on Viivi, jonka vahvuuksia on rohkeus, myötätunto, johtajuus, sinnikkyys, itsesäätelykyky ja ystävällisyys. Ja nyt mä toivoisinkin, mä menen yhden tuosta taaksepäin, että katsoisit hetken tätä listaa ja mieti, että mitä vahvuuksia susta löytyy. Entäs siitä sun kaverista siinä vieressä? Nyt käytetään minuutti pari siihen, että jos sulla on siinä joku tuttu lähellä, vaikka olisikaan, ei haittaa, joko voit itse mielessäsi miettiä tai sitten jakakaa hetki aikaa. Kerro joku näistä, mikä on sun vahvuus. Jos tunnette toisenne, niin antakaa vahvuuspalautetta. Mikä on sun mielestä se sun kaverin vahvuus ja pienet perustelut päälle? Okei, voitte aloittaa. Okei, löytyykö vahvuuksia? Se vaatii aina hetken, että pääsee tutustumaan siihen sanastoon. Ensi kerran, kun tämä sanasto tulee vastaan, niin se on teille jo vähän tutumpi. Tähän loppuun vielä haluan teille vähän kertoa, mitä on tulossa. Eli Positive, meidän tiimi, tällä hetkellä kehittää luonteen vahvuuksien digitaalista oppimateriaalia, joka pohjaa tähän huomaa hyvä pedagogiikkaan. Ja
tutkimukseen niin Suomessa kuin sitten maailmanlaajuisesti kansainväliseen tutkimukseen. Jos haluatte tutustua tarkemmin, niin näistä löytyy lisää tietoa luonteen vahvuuksista ja niiden soveltamisesta yhteisössä, oppimisessa ja niin poispäin. Tässä kohtaa haluan lämpimästi kiittää teitä ja toivottaa teille aurinkoista syksyä ja paljon intoa opintoihin. Kiitos.